hyvää alkuiltaa. Tämän illan uutisissa seurataan, miten Siljalainen liikennettä sekoittavat sopimusneuvottelut etenevät. SAK-lainen Merimiesunioni ja Sea Containers -varustamo yrittävät edelleen ratkaista Super Seacat-alusta koskevaa sopimuskiistaansa. Jos sopua ei synny, Siljalainen joutuu todennäköisesti rajoittamaan liikennettään lähipäivinä. Tänä iltana lakon piirissä olevat laivat saadaan kuitenkin liikkeelle. Aikatauluissa voi kuitenkin olla heittoja. Irtoaako siis Finjet satamasta kello 19? Muun muassa se selviää 7 uutisissa. Eli siihen saakka näkemiin. Matilda, mihin sä kuvittelet meneväs? Ei kuulu sulle. Nyt tuut heti autoon. En tuo. Sun isäs. Ai, miksi sitten käyttäydy kuin isä? Mä vihaan sua! Tää kertoo 14-15-vuotiaasta Matildasta, joka lähtee etsimään ottohevosta, jonka vaari on hänelle joskus luvannut. Tää on niinku se päätarinan alku, mutta varsinaisesti tässä kerrotaan Matildasta ja hänen isästään ja Matildan semmoista kesästä. Meidän pitäisi nyt lähteä. Lapsuus loppuu tavallaan. Minkälainen tämä sun rooli on? No, se on semmoinen, kertoo semmoisesta noin 15-vuotiaasta semmoisesta vähän murrosikäisestä tytöstä, joka on joskus sit menettänyt tai hävittänyt tämmöisen hevosensa, jonka vaari on luvannut sitten hänelle joskus. Ja minkälainen tämä isän ja lapsen suhde on? No, mä luulen isän mielestä tämä on ihan niinku kunnossa ja kaikki on hänen mielestään koko ajankin ollut Jumala kunnossa. Mutta mitä sun uudelle puvulle on tapahtunut? Sehän on ihan likainen. Se haisee hevoselle. Matematiikka 8. Kai sä tiedät, mitä tää tarkoittaa. Mut mä luin kuin hullu. Ja mä sain viime kokeesta 9,5. Se moikka vaan vihaa mua. Mä taidankin tästä lähteä. Ettei ne kumpikaan ymmärrä toisiaan. Oot sä vihdoinkin molemmat tahtois kuitenkin semmosen hyvän perhesuhteen, mutta molemmat on vähän epäonnistunut. Sä lähdet huomenna mun mukana töihin. Ja heinäkuussa meet yksityistunneille opiskelemaan matematiikkaa. Jos sä aiot päästä kauppakorkeaan, sun on pakko lukea pitkä matematiikka. Mut mä menen vasta 9. Enkä mä tiedä edes haluuks mä lukioon. Enkä mä nyt halu koko kesää viettää missään hikisessä toimistossa. Tai ainakaan lukien matikkaa. No mitä sä sit aiot tehdä? Tallillekaan sä et ainakaan enää mene. Tää tytär varmaankin kokee, että tää isä on turhankin suuri auktoriteetti tässä perheessä. Ja tän pienen minisarjan aikana tapahtuu pieni kehitys ainakin oikeaan suuntaan tässä isässäkin. Kuka on tehnyt käsikirjoituksen sarjaa? No, Tuulikki Karto on tehnyt tähän henkilöt ja tämän perustarinan. Ja sitä on sitten jatkokehitellyt Katri Manninen ja kirjoittanut dialogia ja dramatisoinut yhdessä työryhmän kanssa. Mistä löytyi hyvä miljöö tämän sarjan tekemiseen? No, me ollaan Ypäjän hevosopistolla. Että täällä on hevosia joka lähtöön ja täällä on myös talleja. Sekä tämä Ypäjä paikkana on niin kuin kaunis ja täällä on myös paljon semmoisia maisemia, missä on paljon hevoslaumoja ja tämmöisiä on helppo kuvata. Eli me toimitaan tässä ihan muutaman kilometrin säteellä ja saadaan hyvin hyvin paljon kuvauspaikkoja tässä ympäristössä löydetty. Hippos on mukana jollain tavalla myöskin tässä tuotannossa. Joo, kyllä tämä liittyy Hippokseen tämmöiseen tiedotus- ja markkinointiprojektiin, joka liittyy tämmöiseen hevosen viikkoon, joka järjestetään keväällä. Mä olisin halunnut nähdä, kun Otto vietiin orilaitumelle. Mä tiedän, että tää on tyhmä kysymys, mut miksi orilla pitää olla erillinen laidun? Ei se ollut yhtään tyhmä kysymys. Orit pannaan orilaitumelle purkamaan liikaa energiaa ja oppimaan järjestystä. Työtä on tehty nyt jonkin aikaa. Minkälainen tunnelma sinulla itselläsi on tästä työnteosta ja sarjasta? Hirveen rauhallinen ja oikeastaan
helpottunut sillä johtuen siitä, että meillä on hevosia ja kaikkea tällaista paljon ja kaikki on sujunut niin hyvin. Niin, mä odotin paljon hankalampaa.